oikeasti tänään meidän esitys ei ollut parhaimmillaan ja me saimme 20 pisteitä tästä pelistä. Se on oikeasti se on tämmöinen tämä onni puolelle loppulopuksi, että näitä tuo maali viimeinen on onnekas myös. Ja, toisella puolella se on erittäin positiivinen taas asia, että voitimme huonolla esityksellä, että huonolla pelillä. Ja se on toinen asia, että Sapko pelasi erittäin hyvin, tiivis viisikon pelaaminen, jos meillä oli varmaankin koko aika oli 5 pelaajaa kiekon alla ja se teki meille vaikeuksia. Me oikeasti minä näen se, että emme olisi tullut riittävästi. Meidän kiekollinen peli oli lähes 0 tänään ja meillä on aika paljon sitten puhutava maanantaina, että annan pelaajille nyt viikonloppu vapaa, koska he tarvitsevat sen. Me pelaamme 3 kentällä koko aika ja se varmaan tämä fyysinen puoli myös ja psyykkinen puoli, se voi auttaa sitten tuolle puolelle, että saavat pisteeseen olla erittäin tyytyväinen esityksen, ei tuossa ole. Tuntuu, että oli tänään kyllä 2 vastustajaa. Siinä oli kolmannessa erässä sellainen maali, se oli metrin paitsio varmaan ainakin kaikki samat siellä. 3. maali ja 4. maalikin oli poikittaista siellä maalin takana meidän pakkiin. Mutta niin, vielä kuitenkin joukkue esitti hyvää moraalia siitä sen jälkeen, kaikkien noiden jälkeen, niin nousi tasoihin tuossa noin. Voisi ansainnut tänään enemmän kuin tuo 1 pisteen. Siihen on tyytyväinen, että taistelumoraali oli erittäin hyvä tänään meidän joukkoilla. Koko leveällä materiaalilla päästiin pelaamaan, että niin kaikki pääsi systeemiin ja pelin mukaan. Mutta voittamisen kynnys se on iso asia ja sitä lähdetään taas ensi viikolla parantamaan tuoda reissua. Kiitoksia. Tässä vaiheessa kysyn erot.